No niin, ennen kuin video aloitetaan, otetaan tikkari. No niin, eikä se taas. Voi juman kautta tämän valon kanssa. Se oli Merttu Pettaa taas täällä, ja tänään me reagoidaan mun vanhoihin kuviin ja käytännössä videoihinkin. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Ja hei, jos tää video on hyvä, laita tälle videolle tykkäys ja tilaa kanava tosta alta, niin et missaa uusimpia videoita. Eiköhän mennä kuvien parin, tai no, kuvien ja videoiden. Ensimmäisenä täällä on tämmönen kuva mun jostain rinnasta tai jostain, niinku läheltä kaulaa kuitenkin. Ja toi on niinku, tuli mun pikkuveli on raapassu mua, tai sit joku niinku on osunut muhun. Mä en niinku ihan tarkkaan kaikkea muista. No tossa on mun pikkuveli tekemässä lumiukkoa. Ja mä nyt sensuroin sen kasvot, koska mä en halua, että se näkyy videoilla. Mutta joo, mun mielestä aika siisti lumiukko. Mun mielestä oikeesti aika siisti. En itse osaa tehdä parempaa. En ihan oikeesti. Tossa on mun silta tuolta mun työmaalta, ja mä kerron, että miksi se rikottiin. Te ette tuu ikinä näkee tätä siltaa mun videolla, kun mä esittelen mun työmaan, mut kuitenkin tossa on niinku ojarajana. Ja toisella puolella on joku mies omistaa sen pellon, ja kun se ajaa noilla puimureilla ja mitä sillä kaikkia onkaan, niin hän on sitten halunnut rikkoa ton sillan, ettei joku kone mene hajalle tämän mun teokseni takia. On ihan ymmärrettävää, mutta toi oli mun siistin silta, mitä mä ikinä olin tehnyt. Sitten vielä lähikuvaa tästä sillasta. Sitten tässä tulee semmonen kuva, kun mä olin pieni, niin musta otettiin tämmönen hauska kuva. Sitten tulee mun Picasso. Ei nyt mikään ihmeellinen, en mä osaa piirtää, mutta toi oli tehty kuviksen tunnilla ja niin. No, tässä se tulee. Jos et tilaa Oliveria, Picasso tulee sinun uniin. Elikkä seuraavaksi on meidän kuolleesta koirasta pieni pätkä. Hei, tää video on tässä. Toivottavasti tykkäsit ja tilaa ihmeessä kanava, jos sä haluut. En mä tietty pakota, mutta olisi tosi kiva, koska se piristäisi mun päivää. Ja tätä videoa jää joku 52 sekuntia kattomatta, mutta ettei tästä videosta tulisi liian pitkä, niin me katsottiin vain 18 sekuntia tätä pätkää. Mutta hei, ei siis mitään muuta. Se oli Oliver ja nähdään uuden videon parissa.